Huhtala saa uudestaan näin kiekko ja vielä viimeisen mahdollisuuden. Huhtala purjehtii. Heikki nousi vieressä. Huhtala takoo ja takoo kiekko maaliin! Kiekko Espoo tasoittaa 7 sekuntia ennen kolmannen erän päättymistä. Tommi Huhtala räjäyttää Metro Areenan tässä kärkikamppailussa. Melkoinen piiska sieltä lähtee ja se painuu sisään ja peli on tasan 2-2. Mitä draamaa tässä Espoon torstai-illassa. Siitä Huhtalan pommi lähtee ja sinne se painuu sisään. Ketterä pelasi tähän saakka todella hyvin siinä johtoasemassa. Ja melkoinen on tunnelma. Metro Areenalla 7 sekuntia ennen loppua Tommi